Tänään olisi tarkoitus puhua isovanhemmista, eli meillä on tänään teema ihminen ja lähipiiri. Ja nyt mä teen vielä uudestaan tämän sillä tavalla, että laitetaan tuo esitys ja mä näytän tämän vielä tämän toisen dokumentin, eli ihminen ja lähipiiri on teemana. Ja nyt siellä on Ruslan paikalla. Moikka Ruslan, haluatko puhua myös? Haluatko tulla mukaan puhumaan? Tässä on meidän teema tänään ja mä ajattelen, että me keskustellaan vähän isovanhemmista ja tässä kuvassa on mun isoisä, mun pappa ja tässä oikeassa alareunassa olen minä ihan pienenä lapsena. Ja mä olin aika läheinen mun papan kanssa. Mä olin mun suvun ensimmäinen lapsenlapsi. Ja isovanhemmat ovat ihania, koska heillä on usein paljon aikaa lapsenlapsille. Valentina, muistatko sä hyvin sun isovanhempia? Sä olet myös itse isovanhempi, eikö vaan? Joo, minä muistan mun mummi. Mm-hmm. Hän oli inkerilainen ja asuin nuorena Pietarin lähellä. Hän tosi hyvä puhuin suomea. Joo. Ja oli Pietarissa blokada, mikä voi sanoa blokada, kun oli sota. Ja hän asui Pietarissa. Ja minä muistan, että hän, jos syö esimerkiksi leipää, kaikki, joo, mitä oli pöydällä, hän ottaa ja syö. Jos pöydällä on paljon, paljon leipää, pieni, hän korjata se on ja syö, koska blokada oli tosi nälkä. Ja siis hän muistaa, se on vaikea aika. Joo. Onko se niin kuin, oliko se niin kuin sotalapsi vai mitähän se blokada tarkoittaa? Blokada, se on kun oli sota, Pietari oli ympäristö noin kaksi vuotta ei voi matkustaa mihinkään. Joo, kyllä. Saarto. Sisällä. Ei voi. Joo. Se on saarto. Joo. Saarto, joo. Ja se oli vaikea. Hän oli, kaikki oli nälkä ja ei oli leipää. Leipä oli 100 grammaa. Per henkilö. Ja hän muistaa kaikki tästä ja kertoo minulle jo tästä asiasta. Joo, eli hän kertoi sota-ajasta ja Pietari oli saarrettu, oli saarto. Joo, ja oli vaikea saada ruokaa. Joo. Mun pappa, joka on tässä kuvassa, niin hän myös oli sodassa ja mä muistan, hän aina nukkui keittiössä lattialla. Mä olin sama yhtä pieni kuin tässä kuvassa ja sitten hän aina otti päiväunet ja sitten joskus hän kertoi sodasta. Ei usein, mutta joskus kuitenkin ja sitten varmasti aika monet juuri tämän ikäluokan ihmiset, heillä on paljon sotamuistoja. Se on aika tärkeää, että niistäkin ajoista vanhat ihmiset siirtävät sitä tietoa. Kyllä. Joo.
Joo. No Joo. sä olet itse vähän nuorempi. Kun sulla on lapsenlapsia, niin puhutko sä heidän kanssa sota-ajoista? Ei, Joo. me emme puhu tästä asiasta, Joo. koska aika on vaihtanut ja elämä on eri. Ja haluaisin, että lapsilla oli mahdollisuus asua eri kuin meillä. Joo. Eli nyt voi sanoa, että ajat ovat vaihtuneet tai ajat ovat muuttuneet. Tässä sopii kumpi vaan. Raisan videossa oli se muuttua ja vaihtua, niin tässä tilanteessa voit käyttää ihan kumpaa vaan, koska ajat vaihtuvat. Joo. Yksi menee pois, toinen tulee takaisin tai sitten ne muuttuvat. Se on sellainen prosessi. Joo. Niin Joo. molemmat sopii tässä. Joo, ei tarvitse muistella, mutta ehkä joskus lapsen lapset lukevat historiaa koulussa. Kyllä, kun tosi joskus, kun juhla ja me yhdessä kotona ryhmässä ja joskus me puhumme, mutta ei ole usein. Joo. No, nyt mä kysyn Ruslan, haluatko Moikka. puhua myös? Moi, nyt kuuluu tosi hyvin. Kiitos. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Mitä sä muistat? Onko sulla muistoja mummo tai pappa isovanhemmista? Joo. Muistoja. Mikä on muistoja? Mikä minä muistan? Joo, Heistä. historia, joo. Joo, minulla on iso isä ja iso äiti. Oli, nyt he kuolivat. Minulla oli kaksi iso äiti, mutta yksin on kuollut nyt. Joo. Sä voit sanoa, että yksin on elää. Joo, josta toinen on toinen jo on elää. Kuollut ja toinen on elossa. Nämä on tärkeät elossa. Sanat. Joo. Toinen on jo kuollut ja toinen on elossa. Mitä sä muistat tästä isoäidistä, joka on jo kuollut? Onko siitä monta vuotta aikaa? Minusta hänellä ei ole paljon vuotta, monta vuotta aikaa. Joo. Hän on 64-vuotias, kun hän kuoli. Joo. Eli hän oli aika nuori. Joo. Joo. Entäs toinen isoäiti? Kuinka vanha hän on nyt? Toinen on vanha. Hän on 87-vuotias nyt. Joo. Hän on tosi vanha. Onko hän hyvässä kunnossa? Voiko hän hyvin? Ai. Onko terve vielä? Se on tosi vaikea kysymys, koska hän on tosi vanha nainen ja joo. Se puoli. Joo. Voi sanoa, että toisaalta. Joo. Tiedätkö, Ruslan, mikä on anoppi? Joo. Äidin siskoa, joo? No joo, tai on niin kuin esimerkiksi minun miehen äiti, joo, tai sinun vaimon joo, äiti. Minä joo, ymmärsin tästä. Joo, minulla on anoppi, minun vaimoni äiti, ja hän kanssa on koko hyvin. Kaikki hyvin. Joo. Ja hän on terveys.
Joo, hän on terve. Hän on terve, joo, kiitos. Joo. Joo, mä siksi otin tämän sanan anoppi, koska mun anoppi on samanikäinen kuin sun toinen mummo, eli 87 vuotta. Ja nyt on ihan voi ihan hyvin, mutta hänellä oli aivoinfarkti 2 vuotta sitten, ja sitten me jo pelkäsimme, että koska hän ei tunne meitä, hän ei muista, kuka lapsen lapsi on, kuka lapsen lapsi on, mutta nyt hyvä. Nyt on ihan hyvässä kunnossa, 87 vuotta vanha. Joo. Terve hänelle. Niin, joo, voi sanoa, että terveyttä hänelle, se on hänelle, joo. Upea juttu. No, tässä on kuva. Tässä kuvassa on minun mummo, minun isän äiti. Ja no, hän on kuollut jo monta vuotta sitten, mutta minä muistan hänestä. Hän siivosi tosi paljon, hän oli tosi siisti ihminen, ja kun minä olin pieni lapsi, niin minä olin tosi paljon mummon luona hoidossa. Mummo ja sitten, mä näytän, tämä pappa, he olivat naimisissa, ja asuin tosi paljon siellä mummon luona. Valentina, muistatko, kun sä olit lapsi, niin olitko sä paljon sun isovanhempien luona? Hoisivatko he sinua? No, minä muistan totta kai mun mummi, koska minä hän hoidossa minua, kun minä olin pieni. Ja sitten, kun minä menin ammattikouluun, minä olen asunut hänellä. Joo. Hän oli sama kuin sinun mumma. Hän siisti ja hyvä teki ruoka. Ja aamulla joka päivä hän sanoo, vaja, tule kahvio. Se oli tosi mukava. Minä muistan sen. Joo. Mun äiti aina puhuu, koska mä näytän, täällä on mun äidin äiti seuraavalla slaidilla. Mm-hmm. Niin tämä on mun äidin äiti tässä keskellä, tässä kuvassa nuori. Mutta, kaunis. No, tosi joo, kaunis. Hän oli tässä kuvassa tosi nuori, mutta silloin kun mun äiti oli pieni lapsi, niin tämä mummo oli 12 vuotta, hän oli Tampereella, Tampella tehtaassa koko elämän töissä. Tiedätkö, Valentina, missä on Tampella? Tiedän, mun tytär asuu siellä, Tampella. Joo, just. Niin mun mummo oli 12 vuotta, hän oli siellä, ja hän teki paljon tehdastyötä paljon. Ja perjantaina tämä mummo teki pullaa, ja se oli taivas. Se oli niin ihanaa. Lapset muistavat aina. Joo. Joku asia. Joo. Sun mummo teki hyvää ruokaa. Joo. Muistatko joku spesiaaliruoka, mitä hän teki? No, se pulla. Joo. Pulla ja leipää. Ja vielä rossoli. Rossoli. Joo. Se oli, minä teen sama nyt. Joo, juuri halusin kysyä. Joo, nyt tosi sama kuin hän tekee. Se oli hyvä muisti. Joo, ne on sellaisia traditionaalisia. Kyllä. Pulla ja leipä ja rosolli. No, Ruslan, muistatko sinä, kun sä olit lapsi, tekikö sun mummo tai pappa esimerkiksi hyvää ruokaa? Muistatko? Joo, mä muistin, että minun mummi tekee erilaisia pullaa ja leipää.
ja leipä myös. Ja hän leivon paljon erilaisia, en tiedä mikä on sana. Venäjäksi on pirashki, mutta... Onko ne Valentina leivonnaisia? Meri rosvo, ehkä Google sanoo minulle. Okay. No sama kuin Karjalan pirakkaa. Joo, pirakka. Joo. Piirakoita, erilaisia piirakoita. Joo. Hmm. Voimme antaa nimi piirakoita. Joo, on samana. Mutta pienempi. Joo. Ja monta. Joo. Opitko sä jo, teetkö Ruslan itse ruokaa? Opitko sä jotakin tällaista? Tai tekeekö sun vaimo samoja kuin mummo teki joskus? Joo, minun vaimo teki joskus on sama kuin mummi. Joo. Koska minä en tukkaa leipomista. Joo. Ja tekee ruokaa. Ruoasta. Ja ruoanlaitosta. Ruoanlaitosta, joo. Joo. Mulla on vähän sama. Mä kyllä tykkään syödä hyvää ruokaa ja joskus mä tykkään myöskin syödä hyvää pullaa, mutta mä en itse normaalisti leivo, mutta mun siskon tyttö, hän asuu minun kanssa ja hän on tosi hyvä leipoja. Mun ei itse tarvitse. Mutta mummo oli myös hyvä ruoanlaittaja, mutta minä en ole tosi hyvä. Valentina taitaa olla. Mä ajattelen, sä olet hyvä ruoanlaittaja. Oletko Valentina? Anteeksi? Oletko hyvä ruoanlaittaja? Joo. Hyvä. Joo. Erilaisia. Ja tytär tekee tosi hyvä ja minä sama asia. Joo. Kaikki tekevät hyvä ruokan. Joo. Valentina, oletko sä tavannut sun kaikki isovanhemmat? Äidin äiti, äidin isä, isän äiti, isän isä. Ei hyvä. Minä tiedän vai mun mummi anoppi. Koska hän oli tosi mikä voi sanoa, jos hän rukoilla paljon. Uskonnollinen. Joo, uskonnollinen. Hän menee, hän kävelee Jerusalemi. Oh, joo. Joo, koska minä muistan, että se oli pieni nainen, tumma, huivi on päässä. Ja, okay. ja rukoilee paljon. Minä muistan. Joo, sulla on tosi mielenkiintoinen muisto siitä. Varmaan se on, sä olet ajatellut paljon sitä, sä muistat sen, että tumma pieni huivi päässä nainen kävelee Jerusalemiin. Se on pyhiinvaellus. Pyhiinvaellus. Joo, se on pyhiinvaellus, kun kävelee sinne pyhään paikkaan. Se voi olla esimerkiksi Jerusalemiin tai sitten on muitakin pyhiä paikkoja. Joo. No entä Ruslan, oletko sä tavannut sun kaikki 4 isovanhempaa? Ei, vain 3. 2 isoäiti ja yksin isä. Ja yhden isoisän. Joo, mulla on ihan sama. Mä olen tavannut, kaikki ovat kuolleet jo. He ovat kaikki kuolleet, vain minun miehen äiti, mun anoppi on elossa vielä, mutta mun omat 2 mummoa ja 2 pappaa ovat kuolleet, mutta tämä mies tässä, hänen nimi oli Jukka.
häntä en ole koskaan nähnyt ja mun äiti on nähnyt yhden kerran. Vain yksi kerta. Harmasti. Niin, se on harmi. Olisi mahtava ollut tuntea kaikki isovanhemmat. Mutta sitten mulla oli myös iso mummo elossa, kun mä olin lapsi. Oho. Joo, oli. Tiedätkö, Ruslan, mikä on sukupolvi? En tiedä. Se on englanniksi se olisi generation, mutta Valentina, osaatko sä kääntää venäjäksi, mikä on sukupolvi? Sukulainen, se on rodstvenniki. Mutta se on, ei ole sukulainen, vaan sukupolvi. Eli esimerkiksi tässä on iso mummo, sitten on iso mummo, sitten on äiti ja lapsi. Joo, se on tipa järveä. Joo. Okei, kiitos Valentina. Sukupuu. Tämä joo, sama kuin puu. Niin, joo, mutta se on, niin kuin, on monta ikää. On lapsi, lapsen äiti, äidin äiti, äidin äidin äiti samaan aikaan. Sukupolvi. Joo, mun äiti asui tämän mummon. Tämän mummon nimi oli Jenny. Hän lapsena asui paljon siellä hänen luona. Hyvä. Mennään eteenpäin. Ja mulla on täällä teille, me vähän puhuttiin noista, mutta mulla on täällä teille pieniä tehtäviä. Mitä puhut? Nyt Ruslan, sä voit aloittaa. Tässä on nyt mummo ja ehkä sinä otat mummoa kädestä ja hänellä on paljon kipuja. Hän on kipeä. Mitä puhut? Millainen kipeä hänen on? Voi olla, että on kaikki paikat kipeät. Voi olla niin kuin muskelit kipeät, kaikki jalat kipeät, kädet kipeät. No, minä kysyin, mikä tapahtui. Ehkä minä voin auttaa sinua. Voisinko soittaa yksi tai lääkärille ja voin viedä sinua lääkärille tai hoitaisimalle. Vienkö sinut hoitoon? Joo. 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 Jos on jotain tapahtunut, niin nämä on ihan hyviä, mutta se voi olla, että on ihan normaali. Vanhalla ihmisellä voi olla vain sellaista, tiedätkö, staattista kipua koko ajan. Mutta hyvät kysymykset. Mitä on tapahtunut? Voinko auttaa sinua? Tarvitsetko sinä lääkäriä? Hyvä. No, Valentina, sulle seuraava. Tässä on anoppi ja on paljon varmaan huumoria siitä, että anoppi on vähän kriittinen ja tulee sanomaan asioita. Niin tässä on nyt anoppi, joka antaa vähän kriittistä palautetta ehkä pojan vaimolle. Ja jos sä olet nyt, haluatko sä olla... Tai haluatko keksiä, mitä voisi sanoa? Nyt sun anoppi antaa sulle jotakin kriittistä palautetta, niin mitä sä sanoisit? No voi sanoa, ei voi olla totta. Voi harmi. Nyt kyllä harmittaa. Onpa ikävä kuulla. Mitä sä ajattelet, jos esimerkiksi hän sanoo sinulle, että et tehnyt ruokaa oikein, tai, ja sitten sä itse ajattelet, että kyllä se on ihan hyvä? No, minä voin sanoa, olen tosi pahoillani, että minä teen huonoa ruokaa, mutta minä nuori vielä. Ja edessä on paljon. Joo, aikaa. Joo.
Joo. Mä opin. Kiitos, kiitos neuvoista. Joo, kiitos avusta. Joo. Joo. Kiitos vinkistä. Kiitos sanoa. Vinkistä, kyllä se on hyvä. Joo, ja sitten. Joo. Minä tiedän, se oli. Okei, sulla oli tällainen tilanne. Oli. Joo. Kun minä tulen naimisiin 18 vuotta ja ei voi tekee mitään kotona, ei voi laita ruokaa, ei voi leipoa ja ei voi paistaa kananmunia. Joo. Se on tosi nuori ja en tekee hyvin mitään, mutta aika tulee. Joo. Ja minä itse oppii kaikkia. Joo, sä voit sanoa, että ajan kanssa mä opin itse ajan kanssa. Joo, kyllä. Ja se varmaan se on joskus ihan hyvä kuunnella vanhempia ihmisiä ja oppia heiltä, mutta joskus anopit voivat olla vähän liian kriittisiä. Joo. Kyllä. Hyvä, kiitos. No sitten Ruslan, tiedätkö kuka on appi Ukko? Appi Ukko, en tiedä. Kuka hän on anopin mies, eli sun vaimon isä on appiukko. Aha, okei. Okay. Joo, ja hän sanoo sulle nyt, että hei, minä tulen yksi viikko, minä tulen sinun kotiin viikoksi. Mitä sanot? Tervetuloa. Miten meni? Yksi viikkoa. Missä hän nukkuu? Onko teillä? Hän haluaa asua. Joo, hän haluaa asua sinun kanssa. Joo, minä voin näyttää sinun ruhma, sinun kone. Mm-hmm. Voit ottaa pyyhkeä tästä, joka sinä haluat. Mm-hmm. Jota sinä haluat. Ja mennään syömään. Mennään syömään, okei. Okay. Mennään uudestaan. Joo, eli sä... Joo, eli sä toivotat tervetulleeksi appi Ukon kylään sun kotiin. Hyvä, kiitos. Katsotaas, mikä täällä on Valentinalle seuraava. No, tässä on ehkä, voi olla pappa, voi olla ehkä sun mies tai voi olla joku pappa, joka haluaa ihan koko ajan pitää ehkä lasten lasta sylissä. Joo. Hän ei halua antaa lasta toisille. Mitä sä sanot? No, mä sanon, mahtavaa, onko se on pappa ja pieni vauva. Se on tosi kaunis. Onpa kiva kuulla, että te yhdessä. Joo, onpa kiva kuulla tai nähdä. Nähdä, joo, nähdä. Ja jos he puhuvat, jos pappi puhuu, voi sanoa, onko kiva kuulla, että sinä voi puhua vauvan kanssa. Se on tosi... Se on kaunis ihan... näky, niin. Joo, tosi kaunis. No, nyt minä, sama asia on kotona. Joo, eli... On. Joo, niin kuin teillä on... Minkäs ikäinen teidän lapsen lapsi? Kaksi vuotta. Kaksi vuotta, joo. Nyt kaksi vuotta oli. Joo. Viime viikolla me oli Tampereella kylässä luon. Joo. Ja... Tykkääkö hän olla sylissä? Joo. No, vähän. Juokse ja haluaisin niin. Pilottaa. Joo. Mennä piiloon. Hän haluaa mennä piiloon. Ja sitten te etsitte, että missä. Joo.
Kyllä, joo. Se on ihana ikä, mutta 2 vuotta. Sitten kun hän on, se on 2 vuotta on se, viha, se ikä, että hän voi olla joskus tosi vihainen. Tiedätkö, mitä se on suomeksi? Vihainen? Joo, joo lapsi, tiedän. 2 vuotta. Ruslan tietä. Ei. Meillä on sama mieltä, mutta en ole sama mieltä. Miksi hän on vihainen? Vihainen? Sinä sano vihainen? Joo. 2 vuotta ikä suuri. Se voi olla joskus vähän ennen ja joskus vähän myöhemmin. Lapsi testaa isää ja äitiä. Joo. No ei. Ei ole ongelmia. Oli kaikki kunnossa. Joo. Se voi Valentina olla, että kun on mummo ja pappa, niin lapset joo. eivät testaa, mutta varmaan isä ja äitiä. Melkein kaikki lapset testaa. Uhma-ikä on se ikä, kun lapsi testaa isä ja äitiä. Joo. Onko Ruslan sulla 2-vuotias lapsi? Ei, minulla ei ole lapsia. Okei, okay, joo. Minulla ei ole nyt, mutta minulla oli 3 siskoa. Just. 3 siskoa, joo. Joo. Muistat. Muistan, joo. Joo. Hyvä. Okei, hei Ruslan, sä voit jatkaa. Tässä on yksi pappa, ja pappa on, hän harrastaa tällaista taidetta, hän on tehnyt taulun. Tässä on ehkä poika ja lapsen lapsi. Ja hän näyttää sinulle. Mitä sä sanot papalle? Oho, näyttää tosi hyvältä. Sinun poika on samana kuin sinä. Ja hän poika on samana kuin sinun poika. Kuinka kauan sinä harrastan tästä kuvia? Sä olit harrastanut kuvien tekoa jo. Joo, esimerkiksi näin voi kysyä. Joo. Toi oli hyvä, Ruslan, kun sanoit, että sun poika on saman näköinen kuin sinä ja pojan poika on pojan näköinen. Kenen näköinen sä olet? Toisaalta. Okei. Okay. Mamma äitille ja isälle. Koska kaikki sanoivat, että minä olen samanlainen äidille. Äidin, joo. Mutta kun minä katsoimme nuoren isän kuvaus. Joo. Me näemme, että minä olen samannäköinen kuin isä. Joo. Ja se on, toi on juuri mitä Ruslan sä sanoit, niin ihmiset eri periodeissa, kuinka vanha ihminen on, niin hän voi olla, että ensin muistuttaa äitiä ja sitten isää, ja sitten huomaat, aha, kun he ovat vanhoja, niin ihan sama. Sama kuin isä samanikäisenä tai äiti. Joo, kyllä. Entäs Valentina, kenen näköinen sinä olet? Mä olen, mutta että minä äidin näköinen, mutta minun mies, hän on, hänen poika on sama kasvot kuin isä sama. Jos voi katsoa ja voi sanoa, kuka hän poika. Joo, jos kukana näkee. On kävele ja sanoo, se on Arvin poika, koska hän on näköinen kuin isä. Kyllä, joo. Kuka oli Arvi? Arvin mun mies. Sun mies, mun pappa oli myös Arvi. Joo, okei. Okay. Joo, eli täällä jos mä menen vähän taaksepäin, niin mä näytän tämä ihan
ihan ensimmäinen täällä. Tämä oli Arvi-pappa. Ja sitten mun äiti sanoo, että mä olen tämän mummon näköinen, koska kaikki muut ovat vaaleatukkaisia. Ja joo, sitten vain Selma mummolla oli tumma tukka, niin en tiedä, olenko vai enkö minusta. Vähän isän näköinen, vähän äidin näköinen. Katsotaas, täällä on vielä. No joo, tämä voi olla Ruslan ehkä vähän, en tiedä onko vaikea kuva, mutta tässä mummo on vähän vihainen ja tämä pappa on ehkä hän on kertonut hyvän vitsin, on jotakin huumoria, hän ajattelee. Ja sinä kommentoit ehkä mummoa vaarille. Mitä sä sanot? Vaarille, Mikon vaarille. Vaari, pappa, tämä isoisä. Niin sä ehkä kommentoit jotakin. Ajattelin, että isoisä luki anekdootti ja sen isä äiti, joka iso äiti ei tuka. Okei, okay, anekdootin josta. Josta, joo, iso äiti. Joo, josta iso äiti ei tykkää, kyllä, ja se voi olla näin, hän on huumorin tajuinen. Ja toi on hyvä, nyt tuli tämä, mä sanon iso isää aina pappa, mikä se on venäjäksi? Onko se dieduska? No, joo, totta. Joo. Mä sanon pappa, mutta aika moni sanoo vaari. Ja joskus joku sanoo isoisä. Mutta normaalisti Suomessa ihmiset puhuvat pappa, vaari. Aha. Joo. Okay. Ja sit, entäs mikä on mummo? Onko se babuska? Joo. Se on. Joo. Suomeksi se voi olla mummo, mummi. Ja minulla on mummu. Mutta en myös sano koskaan, en puhu isoäiti. Aha, se on muuta. Joo. Hyvä, kiitos. Ja sitten Valentina, joo, hyvä. Valentina, sulle tulee täältä vielä viimeinen. Ja nyt kun ihminen vanhenee paljon, esimerkiksi mun anoppi, häneltä meni muisti aivoinfarktin jälkeen, onneksi se tuli takaisin, mutta Se on tosi pelottava ajatus, jos ei muista enää vanhoja asioita, niin tässä on nyt mummo, joka ei muista, kuka sinä olet. Miten sä reagoit tässä tilanteessa? Mitä sä sanot? No, jos hän oli kotona vai päiväkodissa, hän on ehkä, voi olla vanhainkodissa tai... Joo, vanhainkodissa. Voi sanoa, olla ikävä uutinen, että hän ei muista mitään. Se on karmi, että se on tulee. Mikä voi auttaa? Onko joka tabletti? Vai treeni, joka auttaa, joka voi auttaa. Sääli, tosi sääli. Se on tosi sääli. Joo. Onko sulla jotakin sellaisia, tiedätkö, auttaako joku? Onko joku sellainen lääke nykyään, mikä voisi auttaa? Mä luulen, mutta että lääke ei voi auttaa, jos se tuli sairaus. Mun on kaveri ja hänellä on ongelma sama. Ja joo. En tiedä, onko auttaa vai ei. Niin, niin. Se on tosi, tosi vaikea. Se on tosi vaikea ja sitten täytyy kuitenkin esimerkiksi
mä ajattelen minun anoppia, koska hän on tosi tosi viisas nainen, hän on ihana vanha nainen, ja sitten muisti meni, ja sitten kun me keskustelemme hänen kanssa, niin kaikesta näkee, että hän ymmärsi paljon. Hän ymmärsi tosi paljon, mutta sanat eivät tule. Joo, ei voi sanoa. Joo, se oli tosi... Ei voi keskustella. Niin. Ja sitten hän itse kauhea stressi siitä, kun hän yritti sanoa. Hän tiesi, mitä hän haluaa, mutta ei muista sanoja. Voi, se on tosi vaikea elämä. Kyllä, kyllä. Se on sääli. Joo, se on tosi surullista. Joo. Mutta hei, meillä meni tunti aika nopeasti. Emme aloittaneet ihan siinä alussa, mutta mä kiitän tosi paljon teitä, kun olitte mukana juttelemassa. Ja toivottavasti seuraavalla kerralla mä saan tuon linkin auki, että on helpompi tulla mukaan. Kiitos Maria, kiitos. Kiitos paljon. Maria. Kiitos, mukavaa viikkoa. Samoin. Hei hei. Hei hei.